Olin muistaakseni täällä vuosi sitten tässä ihan tasan samassa salissa. Eikö se ollut vuosi sitten? Ja silloin oli vasta vireillä nämä vallinnukset ja tämä meidän työpajaprosessi alkamassa. Ja silloin jo sitten kyllä tästä systeemisestä mallista täällä Lapissa oltiin kiinnostuneet. Ja nyt ollaan sitten jo paljon pitemmällä. Ja meillä on täällä paikalla myös näitä meidän Pohjois-Suomen systeemisen mallin kouluttajiakin mukana täällä, että jos tekin haluatte sitten kommentoida koulutuksen pohjalta tähän esitykseen, niin olkaa hyvä, ja tietysti kaikki muut. Mutta tosiaan tätä systeemistä toimintamallia on nyt jo esitelty näissä yhteiskehittämispäivissä tämän syksyn aikana, ensin tuolla Turussa ja sitten Kouvolassa. Ja tämä on nyt kolmas kerta, kun tätä mallia esitellään. Ja tosiaan, niin kuin Kaisa kertoi, niin nämä yhteiskehittämispäivät on sellainen tapa yrittää saada tästä lastensuojelun kansallisesta kehittämisestä koordinoidumpaa sillä tavalla, että me voitaisiin jotenkin näiden päivien avulla koota eri puolilla maata niin kuin paikallisten toimijoiden ajatuksia näistä mallinnuksista ja tavallaan myös kehittää niitä yhdessä eteenpäin. Ja mä en nyt ihan samanlaisena toista tätä esitystä kuin mitä näissä aikaisemmissa päivissä on, vaan olen yrittänyt tähän nyt vähän vielä uutta ulottuvuutta tuoda mukaan. Et sillä tavalla, sit jos haluatte täydentää tietojanne tästä mallista, niin voi ehkä käydä katsomassa ne aikaisempien yhteiskehittymispäivien esitykset, joissa sitten voi vähän muut asiat painottua. Miten tämän saa? Pitääkö tämä vaan scrollata tästä sille aina? Näin napsutella kerran. Joo. No tässä on vaan tämmöinen kuva, joka on teille jo varmaan aika tuttuakin asiaa. Eli tässä on kuvattu sitä, että keitä kaikkia toimijoita tässä Lapessa on erityistasolla ja perustasolla mukana. Ja tietenkin lastensuojelua kehitetään osan tätä laajaa palveluiden kokonaisuutta, eikä millään tavalla erillään näistä muista. Mutta toki sitten niin kuin lastensuojelu on tullut Lapeen ikään kuin vähän kahdella kärjellä, että meillä on ollut paljon tämmöistä lastensuojelun omien tukirakenteiden ja sen oman toimintakulttuurin kehittämisen tarvetta ja sitten toisaalta näitä integraatio- ja yhteistyöteemoja. Ja molemmilla kärjillä ollaan menty eteenpäin tässä Lapessa. Tässä näkyy nämä Lapeen lastensuojelun kärjet ja Kaisa viittasi näihin viime syksyn mallinnusraportteihin ja kaikista näistä teemoistahan viime syksynä tosiaan sitten tuotettiin nämä raportit. Ja niihin nyt en tässä kohtaa enää palaa, mutta kuinka moni teistä on esimerkiksi käynyt tuolta julkarista katsomassa tätä systeemiseen malliin liittyvää raporttia? Oletteko löytäneet sen? Joo, tosi moni on löytänytkin sen. Ja siellä on tosiaan raportit sitten myös perhetyöstä ja perhekuntoutuksesta ja perhehoidosta, laitoshoidosta ja sitten tästä sijaishuollon valvonnasta ja ohjauksesta. No sitten kun tulee kertomaan tänne Lappiin asioista, niin tietenkin tulee sillä tavalla nöyrällä mielellä, kun täältä Lapista on lähtenyt maailmalle nämä isot innovaatiot. Elikkä täällä on kuvia, jotka viittaa tähän Kero-Putaan dialogiseen hoitomalliin ja avoimen dialogin toimintaperiaatteisiin, joista Rovaniemellä on paljon kokemusta. Ja sillä tavalla ehkä tämän systeemisen mallin kanssakin on niin kuin tärkeää jatkossa vielä enemmän liittyä tähän työhön, mitä jo näissä aikaisemmissa kehittämisprosesseissa ja näissä malleissa on rakennettu. Että tämä on kyllä tämä systeeminen lastensuojelun toimintamalli hyvin paljon sokua näille tässä kuvassa näkyville lähestymistavoille. Et sillä tavalla tässä systeemisessä mallissa ei ole välttämättä kysymys ihan kauhean oudosta tai uudesta asiasta, vaan ehkä tavasta ikään kuin tuoda näitä tärkeitä lähestymistapoja ja tavallaan sellaisia tukirakenteita vielä tiiviimmin lastensuojelun tueksi, mutta halusin nämä tässä kohtaa nyt mainita. No nyt kun me ollaan syksyn mittaan tästä systeemisestä mallista käyty puhumassa eri puolilla maata, niin aika usein nousee esille se kysymys, että no mitä se on se systeemisyys. Ja
Ja meillähän tämä Katarina Fagerström oikeastaan teki jo ennen tätä systeemisen mallin raporttia, niin tämmöisen kuvauksen tämmöisen systeemisen ajattelun siitä semmoisesta teoriahistoriasta. Sieltä käy ilmi tietenkin se, että systeemisyydessä on jo aika vanhasta semmoisesta ajatteluperinteestä kysymys, ja sitä on kehitelty monta vuosikymmentä, ja sitä on vaikeaa ehkä kiteyttää kovin helposti mihinkään, mutta tässä on nyt yksi kiteytys siitä systeemisyydestä. Ja tämä on ehkä nyt sillä tavalla tähän lastensuojelun niin kuin tilanteeseen tärkeä näkökulma, kun meillä on sen kiireen ja ehkä semmoisten aika vaikeiden työolosuhteiden paineessa, niin saattanut käydä sillä tavallakin, että jotenkin ei ole aikaa huomata muuta kuin se ensimmäinen oire ja ikään kuin katsoa sitä oireilevaa nuorta tai sitä päällimmäistä ongelmaa. Ja nyt jotenkin tämä systeemisyys tämmöisenä tämän mallin semmoisena perusorientaationa ikään kuin avartaa sitä katsetta ja ohjaa katsomaan sitä tilannetta vähän monipuolisemmin. Ja tosiaan täällä on tällaisia perushypoteeseja systeemisyydessä sisäänrakennettuna, että ihmisten ongelmat ratkeaa siinä samassa ihmissuhteiden järjestelmässä, jossa ne on syntyneetkin. Ja hirveän tärkeää tietoa tässä systeemisessä mallissa on asiakkaiden ja perheenjäsenten omat kokemukset ja historia. Ja sitten täällä on tämmöinen aika radikaalinkin kuulonen hypoteesi, että kun ihmissuhteet saadaan yksilöiden tai perheiden jäsenten tarpeita vastaaviksi ja toimiviksi, niin oireet ja ongelmallinen käytös saattavat käydä tarpeettomiksi. Eli tavallaan kun lapsen ja vanhemman suhde alkaa toimimaan lapsen kannalta paremmin, niin lapsen oireet helpottaa. Tämä on tietysti teille varmasti ihan tuttua, mutta tässä näitä on nyt näin ääneen sanotettu. Ja sitten tässä systeemisessä työotteessa hirveän keskeistä on tuo dialogisuus ja semmoinen kunnioittavaan ei-tietämiseen asettuminen ihan tämmöisenä tietoisena ammatillisena asenteena. No tässä on vielä pari tärkeitä kirjaa. Mulla oli tämä toinen näistä. Nehän kuunteli meitä, Tom Angelin ja Jaakko Seikkulan kirja tuossa lentokoneen lukemisena. Ja ajattelen kyllä, että meillä on Suomessa tehty jo todella hyvää ja tärkeää tämmöisen kohtaavan auttamistyön jäsennystä. Ja tämä olisi kyllä mun mielestä ihan hyvä semmoinen Lapen perusoppikirja kenelle tahansa luettavaksi ja myös niille, jotka tähän systeemiseen malliin nyt sitten lähtee tarkemmin perehtymään ja kouluttautumaan. Siellä on tosi hienoja ideoita siitä, mitä on dialogisuus opetuksessa ja mitä se on terapeuttisessa työssä ja lastensuojelussa ja niin edelleen. Toi toinen kirja, joka tuossa näkyy, niin on tämmöisen William Madsenin kirjoittama kirja, ja jos huomasitte, niin meillä oli viime viikolla lastensuojelun valta toissa viikolla lastensuojelun monitieteiset tutkimuspäivät, ja meillä oli tämä William Madsen siellä sitten pääpuhujana, ja hänen tämmöiset yhteistoiminnallisen auttamisen ajatukset on myös hyvin lähellä tätä dialogista maailmaa ja sopivat hyvin myös tämän systeemisen mallin tämmöiseksi perusorientaatioksi. Tuossa on nyt jotenkin kuvattuna vielä sitä, että tämmöiset teille varmaan monille hyvin tutut asiakastyön orientaatiot, narratiivisuus, ratkaisukeskeisyys, reflektiivisyys, yhteistoiminnallisuus ja sitten tämmöinen tulkintojen moniäänisyys, niin on tämän systeemisen työotteen semmoisia niin kuin periaatteellisia ytimiä. No tässä on vain lyhyesti kuvattuna sitä, että tästä systeemisen mallin pilotoinnistahan on Suomessa nyt muodostunut hyvin laajaa. Eli meillä on 14 pilotoivaa maakuntaa ja pilotoivia tiimejä on 4-50 ja niissä on tosi paljon sosiaalityöntekijöitä. Että tästä oikeastaan tuli paljon laajempi pilotointi kuin mitä me etukäteen ajateltiin, koska tästä innostuttiin laajasti sosiaalityön kentällä jotenkin. Nähtiin varmaan monin paikoin, että tämä malli semmoisessa kokonaisvaltaisuudessaan niin tavallaan ottaa kantaa ja yrittää ratkaista monia sellaisia lastensuojelun toimintaympäristössä koettuja ongelmia. Ja tästä on innostuttu kyllä sillä tavalla tosi laajasti.
No tässä on sitten tämä, varmaan jo teille kanssa, tämä ihan kokonaan näköjään näy tässä, mutta tämä on jo aika tutuksi tullut kuva tästä niin kuin lastensuojelun, tämän systeemisen toimintamallin tämmöisestä tiimirakenteesta. Eli hyvin oleellistahan tässä mallissa on se, että tämmöisistä perinteisistä aika isoista tiimeistä, joissa sitten kuitenkin työntekijät jää sitä asiakastyötä tekemään aika yksin, niin siirrytään tämmöisiin huomattavasti pienempiin tiimeihin, joista tässä alkuperäisessä Hackney-mallissa puhuttiin nimellä Systemic Unit. Ja niin tuossa on kuvattu sen tiimin kokoonpanoa, eli jotenkin sen tiimin tarkoitus, perimmäinen funktio on se, että asiakasvastuu olisi sillä tavalla jaettu, että kaikista asiakkaista voidaan sinne tiimissä käydä monipuolista yhteistä keskustelua ja sillä tavalla myös se työ tulee yhteiseksi. Ja siellä tiimissä on sosiaalityöntekijöitä, mutta ei liian montaa, koska jokaisen sosiaalityöntekijän mukana siihen tiimiin tulee vastuulapsia ja sitten jos niitä vastuulapsia on aivan liikaa, niin eihän se tiimi voi sitten jakaa niitä asiakkuuksia ihan aidosti yhdessä. Sen takia siinä yhdessä tiimissä ei voisi olla kovin montaa sosiaalityöntekijää, mutta siellä voi hyvin olla myös sitten sosiaaliohjaajia. Ja jokaiseen tiimiin kuuluu perheterapeutti, jonka tehtävänä ei niinkään ole tehdä perheterapiatyötä näiden tiimin asiakkaiden kanssa, vaan tukea näitä tiimin työntekijöitä työskentelemään jatkuvasti sillä perheterapeuttisella tai systeemisellä otteella ja kehittämään sitä työskentelytapaa. Sitten jokaisen tiimin kuuluu myös konsultoiva työntekijä, jolla on tiettyjä rooleja. Hän huolehtii siitä, että se keskustelu siellä viikkotiimissä on reflektiivistä ja aika tavoitteellista. Se on myös aika kurinalaista sillä tavalla, että aika saadaan riittämään sitten niille asiakastapauksille, joita sillä kerralla on tarkoitus käsitellä, mutta johtavan tai tämän konsultoivan sosiaalityön tehtävänä on myös sitten huolehtia tämän tiimin toimivista yhteistyösuhteista tärkeisiin yhteistyökumppaneihin. Ja välttämättä tämän konsultoivan sosiaalityöntekijän ei tarvitse olla hallinnollinen esimies, mutta hänellä täytyy olla kyllä sitten semmoinen henkinen vastuu siitä, että se tiimi työskentelee tällä tarkoitetulla tavalla. Ja sitten hyvin tärkeä rooli tässä tiimimallissa on tuo tiimikoordinaattori. Ja ajatuksena on, että kun sosiaalityöhön kuuluu kaikkialla, mutta lastensuojelussa väistämättä näitä hallinnollisia tehtäviä, kirjaamisia, arkistointia ja sitten tietysti kuuluu paljon tämmöisiä avustaviakin tehtäviä, tilojen varaamisia, tulkkien tilaamisia, verkostotapaamisten aikatauluttamista ja sen sellaista ja kontaktointia asiakkaisiin, niin on ajatuksena ollut, että tämmöinen tiimikoordinaattori sitten tekisi näitä tehtäviä ja vapauttaisi sillä tavalla sosiaalityöntekijöitä tekemään sitä ihan varsinaista asiakastyötä. Mutta tämä koordinaattorin rooli on sellainen, että myös hänellä on ihan oikea suhde näihin oman tiimin asiakkaisiin ja hän saattaa olla sitten se, joka esimerkiksi on eniten tavoitettavissa tämmöisissä päivystysluonteisissa asioissa tai asiakkaiden yhteydenottoja varten. Tuonne ylös on kuvattu OT-keskukset ja muu konsultaatiotiimien tukena, eli toki sitten nämä tiimit, vaikka tämä tämmöinen yhteinen reflektiivinen toimintatapa varmasti jo auttaa tosi monenlaisissa vaikeissakin asiakastilanteissa löytämään ne ratkaisut, niin sitten semmoisissa erityisen vaativissa uusissa ilmiöissä tai esimerkiksi juridisesti monimutkaisissa ilmiöissä niin on tarkoitus sitten, että näistä OT-keskuksista ja tietysti maakuntiinkin saattaa rakentua sellaisia konsultaatiorakenteita, niin sitten saadaan vielä lisätuki tähän tiimin työskentelyyn. Ja tämmöiseen terapeuttisempaan työotteeseen siirtyminen lastensuojelussa ei missään tapauksessa tarkoita sitä, etteikö näistä tämmöisistä niin kuin hyvän hallinnon ja oikeusturvaa varmistavan toiminnan periaatteista edelleen olisi tärkeää pitää kiinni. Eli se semmoinen niin kuin juridisen kehyksen tuntemus on edelleen tosi tärkeää tässäkin työssä. Ja tuolla alla näkyy sitten, että perustan tietenkin myös tälle lastensuojelun työskentelylle luo se perustason palvelut, jotka on siellä lapsen ja perheen elämässä ennen kuin se lastensuojelun asiakkuus tulee ajankohtaiseksi ja jotka sitten toivon mukaan jää sinne
lasten ja perheiden tueksi sitten, kun se lastensuojelun tarve sieltä poistuu. Eli tavallaan tässä mallissa niin perustaso on hirveän tärkeä osa sitä jatkumollisuutta lasten ja perheiden elämässä. Että lastensuojelu ei voi siellä perheiden elämässä tietenkään välttämättä olla sitten se taho, joka sitten ihan hyvin pitkäaikaisesti jää sinne arkeen olemaan, mutta silloin kun se lastensuojelun on siellä oltava, niin tällä mallilla on tarkoitus sitten saada se työskentely aika tiiviiksi ja arkeen meneväksi sellaiseksi. Jotenkin, että silloin ihan oikeasti työskennellään sitten niiden perheiden kanssa. No tässä on tällainen Elina Aaltion, meidän arviointitutkijan tekemä huoneentaulu vielä tämän mallin ydinelementeistä hyvin tiivistetysti. Ja Elinan tavoitteena oli, kun hän tätä huoneentaulua teki, niin se, että jotenkin meillä olisi semmoinen hyvin jämäkkä ja konkreettinen tiivistys siitä, että mistä tässä mallissa on eri tasoilla eri näkökulmista kysymys. Koska me tietysti Elina on tutkijana kiinnostunut siitä, kun hän haluaa niin kuin selvittää tämän mallin implementoinnin onnistumista, mutta myös vaikuttavuutta, niin on tärkeää jotenkin pystyä kuvaamaan, että no mitä mallia me ollaan tässä kuvaamassa tai tuottamassa. Ja tietenkin meillä ihan varmasti tämä malli ikään kuin ottaa erilaisia, vähän erilaisia muotoja eri paikkakunnilla riippuen niistä paikallisista tarpeista, mutta olisi tärkeää, että siellä niin kuin tietyt ydinelementit kuitenkin on kaikkialla läsnä. Ja semmoinen kimurantti kohta tässä huoneentaulussa on nyt ollut pitkin syksyä ja jo aikaisemminkin tuolla vasemmassa tarakkeessa oleva kohta, jossa lukee, että asiakasmäärää on pienennetty systeemisen työskentelyn mahdollistamiseksi. Ja meillähän semmoinen ikään kuin Suomessa semmoinen niin kuin, ikään kuin ihanne olisi nyt se, että siinä systeemisessä tiimissä mukana olevalla sosiaalityöntekijällä ei olisi enempää kuin 20 vastuulasta vastuullaan. Se, jolloin jos siinä tiimissä on 2 sosiaalityöntekijää, niin siellä on 40 vastuulasta. Ja jos siellä on 3 sosiaalityöntekijää, niin sitten 60. Tämä on se ideaalimalli. Ja tästä on tietenkin nyt tullut sitten varsinkin suuremmista kunnista sellaista palautetta, että no eihän tämä niin kuin millään ole mahdollista, kun asiakkaita on tällä hetkellä ihan normaalisti yli 20 000 asukkaan kunnissa noin 50 keskimäärin. Siitä on aika iso työ saada se asiakasmäärä sinne 20, mutta tässä sitten nimenomaan tarvitaan tätä koko lape-tasosta, tavallaan koko systeemin tason työskentelyä. Ja ehkä semmoinen ajatusharha on saattanut tästä systeemisestä mallista tulla, että tämä olisi vain sellainen malli, joka organisoi sitä lastensuojelun sisäistä työskentelyä uudella tavalla, mutta näin ei ole, vaan kyllä siellä Häknissäkin se, että se lastensuojelun sisäinen työ saatiin toisen näköiseksi, se edellytti sitä ihan koko organisaation toimintatavan muutoksia, että kun yksi kohta järjestelmässä liikahtaa, niin kaikkien muidenkin on liikahdettava. Ja tässä on siitäkin sitten kysymys. No tässä on sitten pari kuvaa. Nämä on nyt tällaisia ihan vaan tällaisen olemassa olevan yleisen tiedon ja ymmärryksen varassa tehtyjä tämmöisiä sormiharjoituksia siitä, että miten me voitaisiin kuvata tätä systeemisyyttä palveluissa. Eli tuolla ylhäällä noissa mustissa laatikoissa ikään kuin näkyy se, että minkälaisia ongelmia lastensuojelu kohtaa tällä hetkellä. Eli siellä lukee, että työmäärän kasvu lastensuojelussa, kiire, ylikuormitus, työntekijäpula, vaihtuvuus. Ja siitä seuraa, että ei aikaa tiiviiseen työhön, ei aikaa yhteistyöhön eikä konsultointiin. Lasten turvallisuus voi vaarantua. Lisääntyneet kiireelliset sijoitukset ja tehdään myös estettävissä olevia huostaanottoja. Eli tarkoittaa sitä, että jos olisi aikaa luoda se vaihtoehtoinen tiivis avohuollon tuki, niin ei välttämättä tarvita sijoituksia. Ja lasten ja perheiden osallisuuden toteutumattomuus ja tietysti kustannusten kasvu. Mutta sitten tämä lastensuojelun todellisuus on kytköksissä tähän koko palvelujärjestelmän todellisuuteen. Eli kun lastensuojelussa kustannukset kasvaa, niin koko järjestelmään tulee säästöpaineita. Ja
sitten saattaa seurata aliresurssointia ja osaoptimointia ja leikkauksia ilman tämmöistä hyvinvointi-investointiajattelua, ja siitä seuraa tuen ohentumista siellä, missä se on jotenkin helposti ohennettavissa, ja tästä ehkä osaoptimoinnista saattaa osaltaan johtua sitten tämmöinen johtamisen koordinaation puutteet ja siitä taas yhteisten työkalujen puutetta ja monenlaista. Tämä on tämmöinen ikään kuin kokonaisuus, josta kaikki osat vaikuttaa toisiinsa. Ja sillä tavalla tämä niin kuin Lapen kokonaisvaltainen ote, jossa yritetään katsoa niin kuin näitä niin kaikkia kohtia ja ottaa tähän kehittämiseen semmoinen ekosysteeminen ote, niin on hirveän tärkeää myös lastensuojelu. Ja mä sanon nyt tästä kuvasta, että jos tämä tehtäisiin tutkimusperustaisesti, niin voi olla, että tämä näyttäisi vähän toiselta. Tämä on nyt tämmöinen sormiharjoitus, eli ottakaa se semmoisella statuksella, että tämä on tehty sellaisella niin kuin maalaisjärjellä siitä, miltä nyt näyttää niin kuin lastensuojelun näkökulmasta palvelujärjestelmä tällä hetkellä. Tai monin paikoin, ei kaikkialla ihan tältä näytä. Mutta tässä on sitten vielä vähän tämmöistä kuvausta niin kuin tällaisesta viime vuosien trendistä. Nythän meillä tämä sosiaalihuoltolain muutos sai aikaan sen, että asiakasmäärät lastensuojelussa on alkaneet taittua alemmiksi, mutta ehkä sitten se enimmäkseen sit se tilastoitu asiakasmäärien taittuminen johtuu siitä, että ne palvelutarpeen arvioinnit tehdään lastensuojelun ulkopuolella. Voi olla, että on muitakin syitä, että sosiaalihuoltolain mukainen tuki on oikeasti vahvistunut, mutta saattaa olla, että sitten tässä on tällaisesta ikään kuin rajan siirtymisestä osaltaan kysymys. Ja sitten toisaalta meillä on nyt edelleen monissa kunnissa sellainen toimintakulttuuri, että peruspalvelut ja ilmoitusvelvolliset ilmoittajat on oppineet tekemään matalalla kynnyksellä lastensuojeluilmoituksia ja tietysti nyt myös näitä pyyntöjä palvelutarpeen arvioimiseksi. Ja siitä seuraa se, että meillä on aikamoinen virta sitten näitä vireille tuloja siellä lastensuojelussa, ja ne ikään kuin lastensuojelualtaat täyttyy. Ja kun sieltä ei ihan nopeasti saada tuota asiakkaita sitten eteenpäinkään siirtymään, niin se on tietysti vähän semmoinen umpiku. Ja tässä on siis yhden eteläsuomalaisen kunnan tilanteesta kysymys. Sieltä näkee, että aikamoisella vauhdilla, useiden satojen lisäysvauhdilla on ihan muutamassa vuodessa tuo ilmoitusten määrä kasvanut. Ja se jokainen ilmoitus tietysti työllistää, mutta aika monesta kuitenkin lähtee se palvelutarpeen arviointikin liikkeelle. No tässä on sitten tuosta äskeisestä mustaharmaasta kuvasta tämmöinen optimistinen tulevaisuusversio. Eli tavallaan sitten kun näitä eri kohtia täällä palvelujärjestelmässä katsotaan jotenkin jokaista sellaisena niin kuin toisiin osioihin vaikuttavana asiana, niin sitten ennen pitkään voidaan saada myös tämmöinen myönteinen kehä aikaiseksi, jossa sitten kaikki hyötyy. Ja tähän Lape nyt sitten kovasti yrittää. Mä en nyt lähde tätä kuvaa sen kummemmin avaamaan, mutta jotenkin halusin ehkä niin kuin jotenkin havainnollistaa sitä, että millä tavalla tätä voisi alkaa jotenkin tätä Lape-kokonaisuuttakin jäsentää sellaisena toisiinsa linkkaavien asioiden systeemi. No tässä on vielä toinen tapa jäsentää tätä systeemistä muutosta tällaisena organisaatiotason asiana, ja tämä on kuva sieltä Hackney-mallin alkuperäisistä materiaaleista, eli siellä Hackneyssä otettiin tällainen klassinen organisaatioteoria, jota on sanottu 7S-teoriaksi, koska nämä ringin ympärillä olevat asiat ja tuolla keskelläkin niin alkaa S:llä englannin kielellä, mutta jotenkin sieltä jaetuista arvoista käsin pitäisi jotenkin katsoa kaikki organisaation palat yksi kerrallaan niin, että tukeeko ne sitten niitä jaettujen arvojen niin kuin toteutumista. Ja se tavallaan tarkoittaisi sitten sitä, että kaikkien toimijoiden yhdessä pitäisi ensiksi asettua pohtimaan, että mitä ne on ne yhteiset arvot ja miten ne voisi alkaa näkymään siinä omassa asiakastyössä ja yhteistyössä ja henkilöstön kouluttamisessa, johtamistyylissä ja niissä taidoissa, joita organisaatio eri henkilöstöryhmiltä edellyttää ja monenlaisissa asioissa. No tässä on vielä sitten johtamiseen liittyen
avausta siitä, että mitä voisi olla systeemisyys johtajuudessa. Nämä on tuon Peter Sengen ja kumppaneiden jäsennyksiä siitä. Eli jotenkin se, että sen sijaan, että katsoo sitä omaa kohtaansa siitä palveluiden kokonaisuudesta, niin sitoutuukin tämä kokonaisuuden menestymiseen. Ja täälläkin dialogisuus on tärkeää, siellä puhutaan syvästä kuuntelemisesta ja toisaalta sellaisesta otteesta, ettei jäädä odottamaan, että meillä olisi aivan joku masterplani, jossa kaikki nämä systeemiset vuorovaikutussuhteet on loppuun asti analysoitu, vaan jotenkin lähdetään myös jotenkin tekemään ja oppimaan tekemällä sitten asioita. Ja kuten asiakastyössä, niin myös täällä systeemisessä johtajuudessa semmoinen reflektiivisyys ja ikään kuin johtamisen keino on semmoinen jatkuva oppimisen mahdollistaminen on tärkeää. No tässä on vielä ehkä samaa asiaa vielä tämmöisenä listana, että kun tämän koko päivän otsikkona, joo tämä loppuu ihan pian, niin oli, että mikä se oli se jotenkin, että lapsen suojeleminen yhteisenä asiana, niin jotenkin mä tähän vielä jotenkin hahmottelin sitä, että mitä voisi olla ne sellaiset keinot, jossa sitten se koko palvelujärjestelmän kyky suojella lapsia vahvistuisi. Niin täällä nyt on ykkösenä, kun ollaan lastensuojelun äärellä, niin tämä kohta, että lastensuojelun työskentelyedellytykset kuntoon. Ja mä ajattelin sillä, että tämä systeeminen malli on yksi osa sitä lastensuojelun työskentelyedellytysten kuntoon saattamista. Ei se tietenkään ihan kaikkea ratkaise, mutta esimerkiksi tämä asiakasmääräasia on tosi tärkeä. Ja asiakastyön semmoinen laadukas lähijohtaminen. Mutta sitten toisena, joka on noussut näistä meidän työpajoista ja tästä jo tehdystä läpetyöstä, on niin kuin semmoinen, että on käynyt ilmi, että on tämmöisten sopimuksellisten yhteistyörakenteiden tarve. Tällä hetkellä se verkostoyhteistyö vielä liikaa jää niin kuin ruohonjuuritason työntekijöiden vastuulle ja tarvitsisi sellaisia rakenteita, joissa johto sitouttaa yhteistyörakenteisiin ja niin edelleen. No sitten tämä on varmasti teille tuttua kauraa, mutta siis on tärkeää, jotta saadaan sitten sitä ikään kuin painetta siellä lastensuojelua ja sosiaalihuollonkin päässä vähän vähenemään, niin vahvistaa peruspalveluiden kykyä tukea lapsia ja nuoria. Ja siinä olisi tärkeää nyt selkiyttää tätä erityisen tuen tarpeen ja suojelun tarpeen välistä eroa. Minusta tuntuu, että se on aika epäselvä. Siitä on varmaan monenlaisia tulkintoja rakentunut työyhteisöissä, mutta ainakin minulle se on epäselvää. Ja jotenkin vahvistettaisiin tämmöistä ammattilaisten uskallusta pitää se tuen ja työskentelyn painopiste perustasolla vaikkapa siellä koulussa. Kyllä meillä mun mielestä on edelleen sitä, että kun vaikka lapsi ei tiettyyn määrään saakka tule kouluun, niin siitä jo aika nopeasti seuraa sitten se semmoinen jonkunlainen eteenpäin lähettäminen, vaikka sille lapselle olisi hyödyksi, että hänestä ikään kuin koulu pitäisi kiinni ja miten se koulu voi sitten pitää kiinni näissä tilanteissa. No sitten tarvitaan näitä yhteisiä työvälineitä, joita LAPE kehittää. Monitoimien se arvioinnin viitekehys, yhteinen asiakassuunnitelma. Minusta olisi hirveän tärkeää ja myös tätä lapsen suojelu kykyä vahvistavaa ottaa kokemusasiantuntijat mukaan kehittämiseen tosi konkreettisesti. Ja näin varmaan on monin paikoin tapahtunut ja täälläkin on mukana, mikä on tosi kiva juttu. Johtaminen on erityisen tärkeää. Mä en nyt päätä näitä loppudioja tässä sen kummemmin kertoilla. Täällä kerrotaan vaan siitä, että mitä me ollaan jo tehty. Eli ollaan koulutettu näitä tiimien kouluttajia ja tehty koulutusmateriaalia ja esitteitä ja näitä yhteiskehittämispäiviä on järjestetty ja sitten tosiaan meillä on tämä arviointitutkimus, joka toteutetaan ihan kaikissa näissä pilotoivissa yksiköissä ja verkostoidaan tämän äärelle toimijoita ja kouluttajia ja niin päin pois. Ja sitten tavoitteena, visiona on tämä, eli tämmöistä kohtaavaa osallisuutta ja toimijuutta tukevaa suhdeperustaista, lapsen oikeuksia vahvistavaa, rauhoittunutta, rinnalla kulkevaa lastensuojelua kohti mennä. Joo, kiitos Päivi. Onko Päiville pikakysymyksiä, kommentteja?
Mulla olisi yksi, mua huolestuttaa pikkusen ehkä Lapin näkökulmasta. Me ollaan kuultu tästä systeemisestä mallista ja tiedetään, että sitä on niin kuin tutkittu ja tällä hetkellä myös tutkitaan, mutta mua huolettaa ehkä Lapissa se, otit vaan näkökulmana tämän, että sosiaalityöntekijöillä noin 20 lasta olisi jotenkin semmoinen ideaalimallin raja, mutta miten ajattelet sitten, te olette varmaan keskustellut näistä resursseista, että meillä ei kaikissa Lapin kunnissa ole esimerkiksi tätä terapeuttista, perheterapeuttista näkökulmaa. Ihan tämmöinen vaikea kysymys heti alkuun. No tämä onkin varmaan nyt kun ollaan vielä tässä kunnallisessa järjestelmässä, niin oikeasti ongelma. Ja voi se olla senkin jälkeen, kun tulee tämä maakunnallinen tapa järjestää, mutta kyllä mä ajattelen, että se maakunnallistaminen tavallaan voisi olla keino siihen, että ikään kuin sitten saadaan sen maakunnan yhteisiä resursseja käyttöön ja sillä tavalla sitten niillekin alueille, mistä tällä hetkellä puuttuu vaikka perheterapeuttia, mutta on se ihan oikeasti ongelma. Tietysti näitä on niin kuin ratkaistu monella tavalla, että joissain kunnissa on saatu se perheterapeutin työpanos vaikka perheneuvolasta tai mielenterveyspalveluista, mutta kyllä jotkut kunnat joutuu varmaan sen panoksen ostamaankin nyt ainakin jonkun jollain aikavälillä, mutta sillä mä ajattelen, että maakunnallistaminen voisi olla lastensuojelussa sellainen tavallaan tapa ikään kuin yhdenmukaistaa sitä lastensuojelun organisointitapaa, niin että se ei olisi ihan niin kirjavaa kuin se on tällä hetkellä, ja sitä kautta sitten myös näitä puuttuvia resursseja voitaisiin saada. Joo, kiitos Päivi. Ehkä tästä keskustelua, tästä voidaan jatkaa sitten vaikka lounastauolla sitten. Tämä on varmaan meille haaste myös maakunnallisesti. No, yksi pikainen kysymys. Oota pieni hetki, tämä on pikku hetki. Oota pikkusen, oota. Ei se kuulu, tuonne striimauspäähän. Sori, meillä on vain yksi mikki. Sirkku Maikkula, Länsi-Pohja sairaanhoitopiiristä, perheterapeutti. Joo, vaan informaationa se, että eikö se tässä pidä kuntien alkaa niinku kiinnostumaan, että ne rupeavat kouluttamaan perheterapeutteja. Joo, hyvä kommentti. Tässä tuli haastetta vähän kunnille. Kiitos. Mutta tässä vaiheessa mennään eteenpäin.